Morjesta. Nyt ollaan taas täällä moottorin talvisäilytyspaikassa ja tänään meillä on muutama juttu ohjelmassa, eli tulin tänne vähäsen mittailemaan asioita sekä sen lisäksi vähän kattoo, kun puhuin tästä öljypaineanturihommasta, niin siihen mulla on nyt haarotuskappale ja katsotaan vähän miten tänne saadaan mahtuu nyt sitten 2 anturia, joista toisen tietenkin unohdin jo kotiin, mutta saadaan se haarotus tänne tehtyä ja sitten samaten mulla on uusi tiiviste tänne virranjakajan akseliin, niin mä ajattelin, että sen voisi vaihtaa. Ja sitten ehkä se pääjuttu tänään, niin nyt kun tämä öljyjäähdytin on meillä täällä, niin tää vaatii nyt vähän huomiota, koska tähän, missä tän tällä vanhassa asennuksessa on ollut tässä, niin tässähän se ei sitten mahdu millään olemaan. Ja nyt omassa veneessä niin järkevin paikka sille tulee olemaan jossain. Tää kone on vähän niin kuin veneen takaosaan tuolla päin. Niin mulla on sitten tässä semmonen runkokotelo, johon mä oon ajatellut, että siihen mä saisin tehtyä sitten sellaisen jonkunlaisen telineen sitten, johon tulee ton lämmönvaihtimen lisäksi tämä öljynsuodattimen siirtojalka. Eli nyt mä haluan selvittää, että miten mä saisin nämä kaikki mahdollisesti ehkä samoilla letkuilla, ettei tarvitsisi teettää uusia letkuja, tuohon öljyletkuja, vesiletkuja varmaan joutuu, niin silloin päästäisiin ehkä minimivaivalla. Eli täällä kun on tää vesipumppu täällä, myös tällä puolella konetta, niin tietysti sitten se kävisi järkeen, että ne kaikki vesisysteemit olisi tässä ihan koneen vieressä sitten. Ja toisaalta sitten jos me saadaan tänne niin aika taakse sinne moottoritilaan, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että se vie siitä niin kuin muuten hirveän vähän mitään semmoista käyttökelpoista tilaa siitä konehuoneesta. Mä seuraavaksi vähän puran täältä näitä letkuja ja kaikkia irti ja katsotaan mihin ne alkaa sitten täällä itselleen paikkansa löytää. Jes. Sitten tossa huomasin, että aika hyvin noi letkut tonne kyllä osuu, jotenka mä vähän mietin, että voisin nyt sitten itse asiassa tuolta päästää ton öljyputken liitoksen tai letkun liitoksen irti ja valuttaa nyt sieltä sitten öljyt toivon mukaan nyt suht siististi pois. Tästä öljyjäähdyttimestä. Koneessa saa olla vielä öljyt sisällä. Ne ei siellä nyt mainittavasti haittaa. Niin katsotaan millainen sotku tästä tulee. Ja jatketaan sillä. Ette nähnyt, että tällä mun kanavalla käytettiin jakoavainta. Öljynimeytysmattoa sitten tähän alle ja saataisiko me täältä sinne joku järkevä kuvakulma myös. Sitten kanisteri ja Niitä periaatteessa, kun on ollut tuossa aika ylhäällä käynyt noin, niin sieltä ei ehkä pitäisi hirveän paljon tulla, mutta
kuten aina näissä mun videoissa, niin yllätysten mahdollisuus on suorastaan huikea. Nyt sitten kumpaan suuntaan se öljy sieltä haluaa tulla, kun täällä ollaan ihan niin sanotusti piripinnassa tän öljypinnan kanssa tuolla kotelossa. Ja jos mä täältä nostan, niin kysymyshän kuuluu, että tuleeko se sitten tuolta kautta tonne öljynsuodatin jalkaan vai saadaanko me ne irrotettua sitten tonne. Olisi kiva, että olisi päässyt vähän paineella puhaltaan. Katsotaan. Jotain sinne menee tuonne. Tänne näin päin ja nähdä taas. Senkin saa nähdä, että näkeekö tästä videolta mitään nyt sitten. Eli ideana se, että mä saisin nyt niinku sommiteltua esimerkiksi näitä olemassa olevia letkuja silleen, että nämä liitokset on nyt niinku pikkasen löysällä, että niitä saa käännettyä, niin saisiko ne sellaiseen johonkin kivaan asentoon teettämättä uusia letkuja. Ei nyt se uusien letkujen teettäminen sekään mikään Amerikan temppu on, mutta helpompihan se nyt aina on, jos pystyy käyttämään myöskin yllätys halvempi, jos pääsee käyttää sitten valmiita. Paljon me saatiin tänne? No vähän sieltä vielä valuu sitä öljyä, mä annan sen tuota nyt valutella. On tietysti kylmä, niin sitten kaikki pysyy siellä sitten kylmässä. Mä nyt näistä mietin, että mitkä näistä on sellaisia puristusliitoksia, että mitä ylipäätään saa käänneltyä ja mitä ei. Tuolla ei niin paljon ole, etteikö täältä voi olemaan tossa. Mikäs näköinen se oli tämä? Joo, kyllä se tuolla pitäisi noista kaikista lähteä pyörimään. Ei vaan sitten rohkeasti täältä samaa mutterisorvia käyttäen. Tietenkin se pyörii tuosta väärästä välistä. Lisää jakoa vaan ja tässä nyt niinku ollaan tullut jonkunlaiseen kurjuuden multihuipentumaan, kun tää menee ihan jakoa vain kääntelyyn. Ja ehkä mä tonkin avaan nyt sitten vielä. Se olikin jo auki. Joo. Seuraavaksi ajattelin, että taidan nää irrottaa tästä yksitellen nyt nää letkut ja näin, minkä pituiset ne on ja mihin niitä ruvetaan nyt sitten täältä tarjoilee. Tämähän lähtee heti hienosti tää homma liikenteeseen. Joka
joka välistä vuotaa. Lisää imeytysmattoa tänne hollille, niin saadaan vaikkapa sitten öljysuodatin on varmaan nyt hyvä kaataa tyhjäksi. Niin tosiaan sehän nyt tulee 2 reiästä, niin yritäpä tähdätä 2 reiästä 1 reikään sitten. Sanotaanko, että en mä nyt niinku kovin aika kaukaa viisas olin siitä, että kuitenkin ymmärsin tätä imeytysmattoa ottaa tänne ihan reilusti mukaan. No, tällaiset racing-malliset öljyt, nämä oli 20V50, niin nämä on tälleen viileämpää päivä kun mennään, niin on aika lailla jäykkää tavaraa, niin siitä tää johtuu, että tää tulee täältä vähän hitaahkosti täältä letkustakin pihalle ja sitten otetaan tää lyhyt pätkä irti. Mä ajattelin, että tuolta lämmönvaihtimesta tullut niin kuin enemmänkin sitä öljyä kuin täältä letkun päästä, mutta ei sieltä nyt vuoda hirveästikään. Taas noin tuohon. Tää nyt sit on jo niinku ihan valmiin saattaa tää jo tänne ylös, et jos ei niitä niin hirveästi tulisi. Tästä tulee semmonen mieleen, että onneksi mä en sit alkanut tätä esimerkiksi siellä veneen konetilassa sitten ensi keväänä tekemään, vaan niinku tää alkaa nyt vaikuttaa ihan fiksulta idealta, että mä tulin tänne tekemään tätä jo nyt. Joo, tosiaan näistä sit vaatii vähän miettimistä tää letku koko asia täällä, eli nythän siellä OMC Cobra-kilvestä, jota mä aion siis käyttää siellä kilpenä, niin siellä tulee se putki, joka tulee kilvestä, niin sen koko on sen putken tai letkun koko, mikä sinne käy, on 3/4 tuumaa. Sitten mulla on tässä tämän koneen vesiletkua, tää on 32 millistä. Sitten meillä on siellä vielä se vesi lämmönvaihdintolle ohjaustehostajalle ja sen letkuhan on sitten 25 millistä tai 1 tuumasta. Eli tässä on vähän niin kuin 3 kokoa, joita tarvii sit ruveta sovittelemaan myös yhteen. Eli siinä mielessä pikkasen myös haastavahkoa. Ei se nyt niin haastavaa on, mutta silleen, niin kuin, että joutuu miettimään ne ja tekee. Ja sitten mä sinne väliin on vielä laittamassa ton merivesisuodattimen, eli mä nyt itse asiassa siihen löysin jo sellaisen sopivan suodattimen, mihin saadaan sitten tehtyä se 25 millinen liitos sille. Eli saadaan se ehkä sinne suht hyvin niin, että me tehdään sinne ihan vetokilven läheisyyteen muunnos ensin siitä 19 millistä eli 3/4 tuumasta niin tuumaseen. Sitten me päästään tuumasella letkulla se ensimmäinen pätkä. Toki se olisi kiva, että se olisi se
Niin, no ensimmäinen pätkä eli se merivesisuodatin ja sitten siitä eteenpäin taas sitten päästään sille ohjaustehostimen lämmönvaihtimelle sillä tuumasella ja sitten siitä eteenpäin jollain täytyy vielä muuttaa sitten siihen 32 milliseksi. Eli sinänsä tietysti vähän harmi, että täällä nyt ei pystytä sillä 32 millisellä tällä letkukoolla, niin ei päästä sitä koko kiertoa tekemään, mutta toisaalta siinähän se pullonkaula tai rajoittava tekijä on sitten se meidän kilven se letkukoo joka tapauksessa, sitä ei oikein pysty isontamaan nyt tässä ja meidän täytyy nyt siihen luottaa, että se vaan sitten riittää ja toimii. No niin. Toi on meillä nyt niin sanotusti tyhjä, tai ainakin riittävän tyhjä. Sitten tää yksi letku me otetaan vielä täältä pois. Ja tonne mä laitan vielä imeytysmaton. Tuonne niin tätä puolta sitten. Katsotaan vähän näitä letkuja nyt sitten tästä irtoöljystä. Samaten täältä suodattimen jalka. Ja suodattimen siirtojalkahan on ihan äärimmäisen hieno keksintö, koska se on muuten tuolla aika hankalassa paikkaa veneessä vaihdettavana tai ainakin niin kuin silleen hankalassa paikkaa, että siinä on tosi helppo kaataa öljyä sitten sinne pilssiin ja sitten sitä joutuu sitä öljyä sieltä ihmettelee ja imeyttelee valtavia määriä, mutta määriä kuitenkin. En muista mistä ostin tätä öljymeytysmattoa, mutta toi on niin aika suht koht tehokasta tohon hommaan. Öljyn imeyttelyyn. Tietysti jos on se vähän autoa, jossa siihen ei niin olisi millään tavalla soveltuvasta. No niin, nyt kun yritetään vähän hahmotella täällä asioita ilman, että ollaan siellä veneessä ja nähdään sitä kaikkea sieltä, mitä meillä on, niin sanoisin, että siitä veneessä siellä meillä on suunnilleen tässä kohtaa toi hydraulipumppu tolle trimmille. Sitä todennäköisesti pystyy mahdollisesti siirtämään. Sitten meillä on tuolta, kun tulee konetuki, se on tässä suunnilleen sitten pakosarjojen alapuolella menee toi runkopalkki. Mutta sieltä tästä kohtaa pystyy ton öljynsuodattimen vaihtamaan, jossa on vähän ulkopuolella se runkopalkki. Sitten siinä on semmonen välitila tässä, periaatteessa mahtuu niinku seisomaan välissä ja sitten täällä on toi se se ei palkki, mutta semmonen runkokotelo. Mun ajatus on se, että jos mä saisin siihen vaikka alumiinista semmosen levyn, hyvä tähän ilmaan piirille tälle, jos se on semmonen levy, jos sinne levyyn saatais sitten kiinnitysreijät tälle. Täällä on tommoset kiinnityspisteet. Ja sitten tulisiko siihen levyyn joku taitos, johon saatais sitten toi. Ja sitten se merivesisuodatin vielä siihen väliin. Se voi olla, että mä jätän sen, kun sen alkuperäinen paikka sille ohjaustehostimelle jossain niinku täällä. Se voi olla, että se jää sinne vielä.
Mutta se ei oikeastaan, jos mä haluan sen merivesisuodattimen sinne ensimmäisessä, niin ei se silloin voi sinne jäädä. Eli silloin vielä täytyy muuttaa sitä suunnitelmaa. Mut. Aloitetaan nyt siitä, että mä katson miten nämä öljyletkut nyt saadaan tähän käymään ja tuo öljysuodatinjalka ja kaikki. Lähdetään vaikka siitä liikenteeseen. Sitten tässä varmaan eniten kävisi järkeen se, että kun me lähdetään täältä suodattimelta, niin meillä on tässä 3 pituista letkua. No niin, se meni tietenkin sinne jo. Tuolla vähän. 3 pituista letkua ja nyt kun nämä on täällä päässä, niin varmaan olisi kivoinen, että tämä letku, nyt silleen voisi tietysti kysyä, että onko tässä joku virtaussuunta. Luulisin, että tällä niin kuin ei pitäisi olla. Sanotaan nyt, että laitetaan tää näin päin, koska tuo tyyppikilpi näkyy sitten tonne. Tää olisi jossakin täällä. Jos tuo on tuossa. Ja voitaisiin lähteä sellaisesta ajatuksesta, että jos sieltä tulee täältä reunasta tällainen L-mallinen rauta, jossa sitten tämä olisi siellä päällä kiinni ja sitten se kääntyy siitä alaspäin ja sitten tämä olisi siinä heti kulmassa. Se voisi olla meidän tämä perusajatus, jolloin tarkoittaa sitä, että öljyn suodattimelta sitten voisi tietysti joku kertoa mulle taas ystävällisesti, että kumpi tästä on sisään ja kumpi ulos. Tää on varmaan nyt tuossa ulkokehällä ja toi sit sisäkehällä, mutta jos lähdettäisiin tällaisella ajatuksella. Lyhyempi letku näistä menisi tietysti tänne toisaalta me voitaisiin tehdä myös niin, että vältyttäisiin tuolta jyrkältä mutkalta, että tehtäisikin tässä tämmönen ristikkäin veto tänne. Nythän tää on nyt toi suodattimen reunaosa. Ja täältä jos mennään tonne suodattimen keskelle. Tää saataisiin näyttämään. Tällöin se suodatin olisi siellä helposti vielä vaihdettavissa. Otetaanpa tähän pieni stoppi täältä edittipöydän äärestä. Eli mietin tätä asiaa vielä ja tutkin vähän internetistä ja tässä nyt vielä mun täytyy sitten muuttaa noitten suodatin jalkaan tulevien letkujen paikat päikseen. Eli nyt siinä ideana se, että se öljypumpulta tuleva virtaus tulee ensimmäisenä siihen suodattimen tohon tässä kuvassa nyt alempana näkyvään tohon liitokseen, eli sinne
suodattimen ulkopuolelle, jossa sitten noin niin kuin ainakin teoreettisesti on isompi pinta-ala, josta se öljy virtaa sitten sen niin kuin suodattimen ulkokehältä sinne sisäkehälle ja sieltä sitten taas jatkaa eteenpäin. Eli tavallaan se mahdollinen lika, mitä siellä tulee suodattimelle suodatettavaksi, niin sille on isompi pinta-ala sitten siinä käytettävissä, kun se virtaa niin päin. Tämä voisi olla jopa näin. Joo. Pitäisikös tuo esittämään sitä meidän. Nyt kun me on tää pitkä letku, tää saatais sitten. Pitäis vaan saada vähän käännettyä sitten tonne. Eli nyt se mun ajatus näistä, että saatais nää kaikki silleen mukavasti niin, että se kiertäisi sieltä vähän niinku sen konetilan täältä takakautta näin. Missä se nyt sitten täällä se sijaitseekaan, niin näissä nyt tuntuisi olevan toi letkut aika hyvin siihen riittävät. Ja nyt kun ne kiertää sieltä takaa, niin sitten ne ei ole siellä niinku kenenkään tiellä silloin, kun siellä tarvii jotain touhuta siellä konetilassa. Mä sanoisin, että tää on se nyt se alustava lähtötilanne tässä. Sitten vielä siitä vesisuodattimesta sen verran, että sehän on aika iso mötikkä. Tässä käyn hakemassa sen, niin jos me saataisiin sitä vähän tässä kanssa visioitua. Merivesisuodatin on niin kuin näin iso tötterö. Ja nyt jos ajatellaan, että täällä on nämä letkulähdöt ja nyt kun mä huomaan, niin hän on saanut sieltä tällaisen sit hyllystä, mitä on näköjään joku onnistunut jo sovittelee siellä. Tää on nimittäin sahattu tää letkulähtö ja täällä on nyt just se 3/4 kokoinen, 3/4 tuumainen, minkä mä nyt sieltä niinku tarvisin. No joo, tää mahtuu johonkin tähän sitten. Voisi olla jopa semmonen se levy, että se tulee täältä näin ja ylös ja sitten tähän tulee näitä kiinni. Toi nyt taipuu tosta johonkin, mutta että silleen tietysti, että nää nyt ei hirveästi olisi jännityksissä, mutta jos toi tulisi tohon, niin tässä on idea se, että sitä sit pystyy helposti, jos on läpinäkyvä tää kansi, niin pystyy sitten kattoo sieltä ylhäältä päin, kun avaa konekopan, että joo, siellä ei ole mitään meduusoja tai haukia siellä tai mitään muutakaan pienempää rojua tässä suodatin korissa. Eli tämähän on tämmönen aika karkea suodatin muutenkin. Juu. Eiköhän tää tästä. Tää pitää käydä vaihtaa, koska sieltä on joku tosiaan sahannut ton letku yhteen ja pois. Jes. No niin, siirrymme sitten tänne korjausosastolle. Aloitetaan ihan aika tuosta virranjakajan tiivisteen vaihdosta ja katsotaan miten se onnistuu. Mahtaako täällä olla sitten joku Amerikan poikien tuumakokoiset? Se näytti olevan kuusiokoloruuilla ja ainakin ne on niin pitkällä tuolla, että tämä ei ylety sinne. Katsotaan täältä sitten Leterman yleistyökalu. Mahtuisiko toi tonne? Se just mahtuu, mutta
Se on varmaan tosta pienempi sitten toi koko. Noniin. Sillä se lähtee. Virranjakajan kansi auki ja saadaan tää tosta pois tieltä, koska eihän toi tietenkään mahdu toi jakaja tulemaan sieltä sitten ulos tuolta lohkosta, jos meillä on tämä jakajan kansi kiinni. Sitten mahtuuko tää niin kuin muuten, niin mahtuu. Jos olette halunnut tietää miltä näyttää MSD-jakaja sisältä, näyttää tältä. Nythän tossa sitten toi jakajan johto voi nyt olla sit meillä seuraava obstaakkeli, että mahtuuko se sieltä, mutta nyt mä ihan aikana teen niin, että mä merkkaan ton jakajan asennon tohon, jotta me saatais se ehkä sinne sit samassa asennossa takaisin, niin ei olisi sit niin monimutkaista sen ajoituksen löytäminen sitten keväällä. Siis eihän se nyt mikään Amerikan temppu ole se ajoituksen etsiminen, se pitää kuitenkin se perusajoitus joka tapauksessa tarkistaa ja varmistaa, koska tää on ollut irti tää jakaja sitten, eli sinänsä ei mitään ihmeellistä, mutta ihan aikaa mä vähän putsaan sitä akselin, virranjakajan akselin juurta tuolta, kun ei tietysti haluta nyt, että sinne menisi mitään ylimääräistä vikaa sinne moottoriin tämän takia. Tonnehan sinne nokka-akselille noniin. Millainen meillä on toi? Tuolla on toi kiristysruuvi sitten. Tälle se meidän täytyy ottaa irti tuosta haarukasta. Mietin, että onko tää nyt tää meidän kuohutussäiliö täällä kans tiellä. Ehkä mä otan senkin nyt ainakin vähän löysälle ja sivuun siitä. Niin. Myös. Noin. Tosta tuo ja toi ei ole muuten puolituumainen, ettei se olisi jopa sit ihan 13 millinen tai 14 millinen tai sitten se seuraava tuumakoko siitä 13 millisestä, joo. Aivan kuten tehtiin sitten arvasinkin, eli se 14 millistä vastaava tuumakoko, eli 6/19 tuumaa. Se on ihan kauhean tiukassa. Nyt mä teen sinne ensimmäisen merkinnän. On tossa tussi mukana, jolla mä saan tohon tehtyä merkinnän tänne. Missä kohdassa se on? Pitäisi olla ihan riittävä tommonen
tommonen tussimerkintä tonne akselille ja tohon imusarjaan. Ja sen lisäksi mä laitan tohon maalarin teippiä tohon. Maalarin teippiä, väliä mitä teippiä, mutta mä laitan tonne tohon pyöriän päälle. Pyöriän päälle maalarin teippiä, että saa se pysymään varmasti paikoillaan. Myöskin. Tää on varmaan niin öljyinen, että se ei tartu sitten millään eikä mihinkään. Vedetään se ympäri asti. Kokeilemme tällaisella reseptillä nyt sitten tätä hommaa. Riskihän siinä on, että se tussimerkintä nyt sitten sieltä häippäsee tässä sohlatessa, mutta katsotaan. Täällä on tämmönen haarukka, joka sitä pitää. Samanlainen mikä siinä purkuvideossakin oli niin tää haarukka puistaa sitten sitä yhden mutterin voimilla sitä tuonne alaspäin. Ja nyt siellä jakajassa on se tiiviste, joka on mennyt sieltä tilalle. Ja mä oon se tiivisteen tänne valmiiksi, koska mä oon tämän päivän tiiviste valmistaja on Felpro. Toivottavasti heillä on laadukasta kamaa. Tämmönen sininen sitten massatiiviste nimeltä. Laitetaan se tuohon valmiiksi ja nyt tää pitäisi silleen vähän niinku pyöräyttämällä täältä tulla pois tää jakaja. Ja tietenkin tuo Puolan tehliini on tossa juurikin meillä tiellä. Jatketaan purkamista. Se on näköjään yhdellä kuusiokolo ruuvilla kiinni. Olisiko toi nyt se meidän tää sopivana? Ei tietenkään. Se on nyt sitten se joku tuumakokonen, joka ei sitten ole tässä varmaan missään satsissa sopivaa siihen. No toi on isoja. Joten no. Mites sit tollanen torksi? Torksi sopisiko siihen nyt? Onko se nyt kato. Se oli torksi pelasti, eikä se kovin tiukalla ollut. Jättää nyt kokonaan pois, koska toi muuten mahdu, kun toi kiinnitysrauta on nimenomaan se, joka tässä meitä ahistaa. Tämä. Noniin. Ja nyt sitten hän lähtee tuosta asennosta. Täällä on sitten O-rengas. Siellä ei kyllä niinku ole O-rengas uraa ja tää on kyllä ihan loppu toi O-rengas ja musta tuntuu, että tää on oikee tää
nimenomaan tää tämmönen massatiiviste tähän vehkeeseen. Ja noniin, tohon se meni. Täällä on meillä noin viivat paikallaan. Tosiaan toi O-rengas, niin se ei kyllä ole oikein tiiviste tohon, koska siis siellä on tuolla vaan 2 tasoa tällaista, niin O-rengashan, sitähän ei voi puristaa niin kuin 2 pinnan väliin, vaan se täytyisi olla siellä sit O-rengasura, eli se on kyllä ollut niinku ihan siis, täytyy sanoa, että siis virheellinen asennus. Ja nyt me laitetaan toi merkit tosta kohakkain niinku nyt, eli tokihan siinä vähän pystyy kääntymään, mutta toi on se kohta, mihin se pitäisi nyt oman käsitykseni mukaan takas laittaa kiinni. Ja kuten sanoin, niin joka tapauksessa oli miten oli, niin se sytkäennakko tästä kyllä tarkastetaan. Vaikka mä en olisi koskenut tuohon ollenkaan, niin se olisi tästä tarkastettu sitten, tullaan tarkastamaan. Ja sitten vaan täältä tää haarukka takas paikalleen ja meillä on kaiken oletusten ja järjen ja muun inhimillisyyden olettaen öljyä pitävä moottori keväällä. Noin. Hyvä. Sitten vaan jakaja kansi paikalleen ja puola paikalleen ja meillä on homma valmis. Noin. Taidokasta. Mä taidan tuolta vielä tuo puolako irti, niin se on pikkasen tosiaan sitä öljyä tonnekin mehinyt, niin mä pikkasen sieltä putsaan vielä tosta alle. Toisesta kamerasta taas tietysti loppu akku, niin kuin se aina vakiona täällä on. Niin tuolta näkyy, että tuolla on vielä vähän öljyä tuolla kolossa, niin mä vähän sieltä vielä yritän sitä ottaa pois, niin saatais sitten siistit ja öljyttömät vehkeet laitettua sitten ensi vuonna kasaan ja paikoilleen. Ja siinä on sitten sekin, että aina kannattaa pitää nämä vehkeet mahdollisimman siistinä ja öljyttöminä, koska sitten se niin kuin näet, jos sieltä alkaa joku paikka vuotaa. Aina näiden vanhojen vehkeiden kanssa se on silleen niin kuin aina, siihen on täysi mahdollisuus, että näin voi käydä, vaikka miten yrittäisi. Tässä oli itse asiassa tämä edellinen omistajakin kertoi, että joku näistä letkuista, olikohan se nyt täältä vai täältä päästä, niin noista joku liitos alkanut siitä ihan niin kuin letkuliitoksesta, mistä se on prässätty tänne kiinni, niin se oli alkanut vuotaa öljyä ja sellaistakin, kun ajattelee, että hydrauliikkaliikkeessä teettää öljyä, että eihän se nyt pitäisi olla mahdollista, mutta kyllä se kaikki vaan näin voi tapahtua. Tuosta vielä Puolassa on hiukkasen ja sitten tää Puolan kiinnityspanta tänne. Siellä vielä oli pieni noin. On tässäkin. Yes.
tarkoitus toi puolon alareuna, tuolla on tämmönen haitta, mikä estää sen menemistä tonne ihan pohjaan, niin se on varmaankin tarkoitus, että se tienpäin se siinä sitten lie ollut. Noin mä sanoisin, koska silleen se asettuu siihen. Noin. Sitten laitetaan hattu, virranjakaja ja kansi paikalleen. Sitten meillä oli se käypänen täällä. Katos, täällä on muuten... Siellä on muuten joku imeyttänyt sitä öljyä ja sieltä aikaisemminkin tuolta välistä. Pitäisikö olla huolestunut, pysyy epätietoinen. No kyllä siitä on täytynyt tulla tosta samasta, koska ei siinä ole muuta vaihtoehtoa. Mutta mihin mä pudotin sen tuolla tuo usiokolo-kärki. Sitten tosiaan tää niin hirveän paljon helpompi ja kivempi on muuten näitä laitella paikalle ja näitä tässä tälleen irrallaan, kun siellä laiturissa sitten siellä veneen konetilassa kenyten. Noin. Ja sitten vielä se puolanjohto tosta paikoilleen. Nyt pitäisi olla kaikki ok. Ja tästä nyt sitten ihan rikäppinä, että nyt ollaan saatu toi mietittyä. Eli mä vielä tästä mittaan, että minkälaiset letkunpätkät mä tarviin tänne että kun tuolta pumpulta toi pumppu imee, se varmaankin tuodaan sitten tähän puolelle se imuputki, eli tää letku täytyy vaihtaa pidempään ja sitten tuonne tulee U-mutka ja sinne tulee sitten se ton viereen se lämmönvaihdin ja sitten niille letkut ja sommitella ne kaikki. Niin. Sen lisäksi sinne tulee vielä sit ohjaustehostimen öljyletkut tänne samaan pakettiin jollain tavalla. Ja nythän tässä, jos mennään tonne spekulaatiopuolelle, niin mä oon vähän miettinyt sähköisen ohjaustehostajan laittamista tähän sen takia, että sit mun ei tarvitsisi muuttaa hihnasysteemiä tuolta koneen etuosasta ja toisaalta niin noit nyt on onko se nyt G-mallin Opel Astran ohjaustehostimen pumppu, mitä on laitettu vähän niin kuin kaikenlaisiin vehkeisiin kilpa-autoista lähtien ja ne on suht edullisia, niitä on paljon saatavilla. Mä uskoisin, että se voisi tässä toimia. Ja en tiedä, jos olette joskus itse tehnyt sellaisen muutoksen, niin kertokaa, jos teillä on jotain epäilyksiä siitä, että miksi se ei voisi toimia. Kertokaa sekin. Ei kai siinä täältä näihin tunnelmiin. Ja sitten vielä tämä öljynpainesetti täällä, niin tämä tänään kävin hommaamassa tämän öljynpaineanturin, mikä nyt on tämmönen niin kuin pikkulohko kasiin kuuluva anturi. Eli tällä saadaan nyt sitten tehtyä öljyhälytys, eli toi ihan niin kuin öljynpainevaroitusvalo. Sen lisäksi mä hommasin tän haarottajan sitä varten, että tähän mä saan sitten laitettua vielä sen öljynpaineen mittarille tulevan sen sähköisen öljynpainemittarin anturin. Eli sit mä saan sinne tuplavaroituksen tästä
öljyn paineesta, niin tämmöstä, en tiedä, sanokaa jos jonkun mielestä hätävarjelun liioittelua, mutta jotenkin viime kesänä tulin hieman vainoharhaseksi tähänkin asiaan liittyen ja tänne saadaan ihan hyvin mahtumaan tää, eli vähän semmonen isompi mötikkä se paineanturi sit, niin se saadaan, tai kello, niin se saadaan tänne sit kivasti. Ja ei pitäisi olla sen kanssa mitään ongelmaa. Ja nyt kun mä otin sen öljyn suodatin jalan tästä kiinnikkeestä pois, se oli siis näissä 3 ruuvissa täällä. Ja toi huuhotinpönttö oli tossa ruuvissa yhdellä pultilla kiinni, niin mä nyt sitten ajattelin, että kokeillaan näin alkuun, eli siirsin sitä vähän alaspäin ja nyt sitten väistää ton pakoputken ainakin jotenkin toi letku, huohottimen letku ja toinen niistä. Siitä lähdetään liikkeelle. Se nyt kuitenkin on vielä täällä suht ylhäällä ja siitähän se sitten nähdään, että miten se toimii. Ja oikeastaan se on melkein täällä ylätaso alkaa olla tän pakosarjan tai ton Riserin yläreunassa, et ei me sitä ihan hirveän paljon ylemmäs saada joka tapauksessa tosta. Nyt kun ollaan täällä paikan päällä, niin ihmetellään vielä hetki tämmösen makeavesijäähdytteisen moottorin vesikiertoa. Eli, niin mä tossa jo vähän sitä puhelinkin noista, niin kun se kone imee tuolla merivesipumpulla, joka tuolta nyt jotenkuten ehkä näkyy, mihin tää vihreä musta letku menee tuolla. Otetaan se kohta toiselta puolelta vielä. Sitä ennen täällä imuletkussa tulopuolellahan nyt on sitten tämä öljyn jäähdytin, ohjaustehostimen jäähdytin ja merivesisuodatin. Sitten kun tää pumppu täältä imee sitä vettä, tässä on siis se pumpun siivopyörä ja pumppu näkyy täällä näin. Niin tätä toista letkua pitkin, joka näkyy nyt tässä, niin sitä letkua pitkin lähtee vesi tänne, tää on vielä merivettä, niin tänne lämmönvaihtimeen, joka on täällä. Lämmönvaihtimesta se kiertää tonne läpi tietysti. Ja mistä se merivesi sitten poistuu, niin tää letku menee tonne tällaiseen T-haaraan täällä, josta se jakautuu sitten molemmille pakosarjoille. Se vähän huonosti näkyy siellä, mutta tää letku täällä puolella tää punamusta ja tämä sitten täällä puolella tää punamusta, niin ne on niitä pakosarjan letkuja ja se tulee sitten sinne pakosarjan tänne alapäähän ja sieltä sitten pakosarjan ja Riserin läpi ja tuonne pakokaasun mukana pois. No sitten tämä itse koneen sisäinen kierto, miten se pelaa, niin nythän täältä kulkee vettä koneen omalta vesipumpulta, eli kiertovesipumpulta, jota tää hihnapyörä pyörittää tänne lämmönvaihtimen toiseen päähän ja sitten täältä lämmönvaihtimen toisesta päästä se lähtee tonne termostaattikotelolle. Ja nyt sitten termostaatti tietysti säätelee, että paljonko sitä menee sitten sinne koneen jäähdytykseen sitä vettä ja paljonko palautuu sinne sitten kiertovesipumpulle. Ja nyt kun täällä on makeavesi suljettu kierto, niin tarvitaan tää paisuntasäiliö, jotenka mikäli siellä tai kun se lämmetessään se kerää sinne painetta ja laajenee se meidän jäähdytysneste, niin se sitten paisuu tänne näin ja tuolla sitten näkyy tosta vähän sameesta näkölasista, että millä tasolla se meidän jäähdytysneste siellä sitten on, että tarviiko lisätä taikko eikö. Siinä lyhyt oppimäärä makeavesijäähdytteisen V8 moottorin jäähdytyksistä. Jatketaanpa taas tästä.